tôi. Neljä oikein koon kata. Nyppylevike 8, oikein hidas pitkä. Jatkuu, vasen hidas pitkä. 7. Lyhyt vasen eri miinus kapeille 3, varo vasen hidas. 4. Oikein hidas. Jatkuu. Vasen hidas. Lyhyt oikein nopee. 3. Vasen hidas jatkuu. Ristes oikein hidas. 6. Vasen oikein eri miinus. Jatkuu nyppy 5. Nyppy hidon vähän 6. Nyppystä 30. Oikein helpottaa 10. Vähän oikein 8, rytty hidon vähän 4 ylös, oikein eri sisältä yli. 180. Vähän oikein, vasen helppo 130. Kyltti 100, varo oikein nopee, pitkä. Loiva alku, 6. Vähän oikein 4, hevosen kenkä. 3. Oikein hidas, 130. Ristes oikein hidas, maali, lyhyt jarru, topille.